Mulla on nyt kypärä päällä. Niin. Ui! No hieno! Se oli aika hyvä. Kiitos. Se oli Kärryä. aika hyvä. Kärryä aika paljon. Ja kärryäks tää enemmän kuin autolla. Ehkä täällä vähän vaikuu niin. Okei, se oli siinä. Tämä oli hei 1222 ja punasilma 1222. Niin uusi vuosi special, hyvää uutta vuotta kaikille. 2013 jo samalla jo juoksin äsken, niin no. Eli siis hyvää uutta vuotta kaikille. Loppu.